Oikein hyvää iltaa täältä Unboxerin toimituksesta. Kyllä, hei, tässä meillä on tämmönen vähän erikoisempi aloitus tähän jaksoon 13 vai 12. Missähän jaksossa me ollaan tässä season 3. En mä muista, mutta kuitenkin tässä on vähän erikoisempi aloitus. Otin tuossa kuvaan tonne Videospacein Facebook-sivulle vähän aikaa sitten, että mulla on tässä tämmönen tämmönen kaunotar tässä. Eli tää on Philips VR 2023, eli Video 2000 aito soitin. Eli siis Video 2000 oli tämmönen Philipsin formaatti sitten 80-luvun alussa. Ja mulla on yksi kasetti Video 2000 nauhurista, tai siis yksi Video 2000 kasetti. Ja tää tosiaan on siinä mielessä harvinainen systeemi, että tätä markkinointia oli oikeastaan vaan Saksassa ja Pohjoismaissa. Ja tää oli helvetin kallis. Ja vähän ehkä siis, tää tuli paljon myöhemmin kuin VHS ja Beta, eli vähän myöhässä videomarkkinoille, eikä se sitten kauhean hyvin menestynyt sitten näitä kahta formaattia vastaan, koska se oli kallis ja vähän epäluotettava. Tässä oli lastentauteja, tämä nauhakoneisto saattoi mennä helposti rikki, ja ne nauhoitetut kasetit, mitä tällä nauhoitettiin, niin jossain toisessa laitteessa ei sitten välttämättä ehkä enää näkynytkään. Tässähän ei siis ollut trackingia ollenkaan, kuten Betassa ja VHS, koska tämä oli siinä mielessä kehittyneempi kyllä tämä kuvapäät, tai no miten nyt sanotaanko tässä, että oli kyllä teknisesti sillain kuvanlaadusti parempi laite. Ja se, mikä tekee tästä hyvin uniikin, tästä Video 2000, eli nämä nauhat on siis kaksipuoleisia oli tämä. Nämä on vähän tämmöisiä C-kasetin näköisiä härpäkkeitä, eli tosiaan niin tässä mulla on Pirun enkelit, jonka ostin Artturilta sieltä, muistaakseni ostin sieltä harvinaisten filmien myyntipalstalta, niin tää on tosiaan tämmönen kaksipuoleinen härpätin tää Video 2000 nauha, ja about tommonen petakasetin kokoinen, eli vähän pienempi kuin VHS-kasetti, kyllä. Ja katsotaan sitten, miten tää laite toimii, eli pistetään oikein virta päällä, hienosti tulee, tulee poverit päälle ja painetaan tosta oikein eject. Perkele, nyt se aukeaa. Vau, kaikki toimii. Ja siis niin kuin, kuten huomaatte, tää on aika saatanan iso pömpeli. Ja siis niin kuin, ja tää painaa helvetisti. Ja muuten siis näillä Gorehoundeilla tässä päällä, ne nyt sattumalta sattuu olemaan tuossa päällä, niillä nyt ei ole tämän jutun kanssa mitään tekemistä. Ehkä mä jossain Unboxerissa puhun sitten teille Gorehound-lehdestäkin. Gorehound-fansinestä sitten, ehkäpä jossain vaiheessa. Mutta, hei, mitä mä puhun taas ihan tyhmää paskaa. Pistetään kuule Pirun enkelit sisään. Katsotaas, miten se pelaa. Sitä ennen mä esittelen tämän takapaneelin täältä. Eli meillähän on täällä hyvin eksoottiset liittimet. Meillä on täällä joku tämmönen. Edes toi Tampereen Bebekin myyjä ei tiedä, mikä helvetti tää liiti on. Tää on tämmönen AUX-liitin. Vähän tommonen SCART-liittimen tyylinen, mutta niin kun, ei se kyllä semmonen oo. Eli siitä saa ilmeisesti audion ulos johonkin mysteeriseen laitteeseen, mitä mä en tiedä. Mutta tää, mistä se kuva lähtee sitten. Mulla on tämmönen RCA-adapteri tähän, mutta tää on ihan tämmönen niin kun, 6-pinninen DIN-liitin, eli siis tää on tämmönen vanhanaikainen liitin, mitä esimerkiksi käytettiin niin kun jossain kasettinauhureissa tai mankoissa tai jossain semmoisessa vähän ammattilaiskäytön laitteissa, kun piti mikrofonia liittää, mutta se niin kun ihan liitetään semmoisella liittimellä sitten tohon niin kun sitten tonne. Aikanaan liitettiin televisio, mutta tässä tapauksessa minä liitän sen tietokoneeseen USB-liittimen kautta. Jos mä saan tot vitun piuhan, voi vittu. Oi, menihän se sinne, hyvä. No niin, siellä on DIN-liitin kiinni. Mulla on kasetti hollilla. Sitten pistetään tää sucker sisään ja katsotaan, mitä tapahtuu. Kunnon miehekkäät äänet, kolahdukset kuuluu siitä. Ja sitten me painamme play. Yes. Ja kun laskuri alkaa juoksemaan, sen ajan videoissahan ei ollut minuuttilaskeja. Tää laskee vaan sekunteja. Että ilmeisesti sen ajan tekniikalla oli täysin mahdotonta saada sitten niin kuin laskettua minuutteja ja tunteja. Tää on just kello, sitä mä en nyt jaksanut tietenkään säätää, koska
Se nyt on väliaikaisesti tässä. Se ei tule olemaan keskellä mun huoneen lattiaa, tää laite. Sitten sieltä menee piuha, se menee tähän mun kaappariin, se menee tietokoneeseen ja blam! Voila! Siellä näkyy video 2000 videoa, Pirun enkelit. Ui, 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 ui. Olin tosi positiivisesti yllättynyt, kun tajusin, että tää ihan oikeasti toimii tää laite. Vittu, näitä meinaan ei kauhean monta ole kyllä toiminta kunnossa enää niin kuin tähän päivään mennessä. Et niitä on vitun vaikea huoltaa. Ne on kuulemma tosi monimutkaisia sisältä ja tällään, että saa olla kyllä tyytyväinen, että nyt löytyi tämmönen toimiva järkäle. Tässä se on. Toimiva video 2000 laite. Katsotaas viestä elokuva. No niin, siinäs näitte. Mitäs tykkäsitte video 2000-tonnisesta? Eikö se ollut ihan vitu hyvä kuva? Ihan vitu hyvä kuva. Saatana parempi kuin kaikki maailman 4K-viritelmät yhteensä. Joo, niinpä. Joo, mutta siinä on semmonen reliikki sitten. Jos jollain on muuten toimiva beta-nauhuri, niin semmonen kyllä tänne vielä tarvittaisi. Mulla oli toi tuolla takana, mutta sehän on ikävästi paskana. Mutta ilmoittele, jos sulla on toimiva beta-nauhuri, niin tehdään kuule kaupat sitten. Joo. Mutta hei, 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 hei. Nyt aletaan unboxaamaan. Ja nyt aloitetaan mail callista. Siellähän on pari aikamoista herkkupersettä löytynyt tämmönen. Big Bad Mama. Oi, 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 vittu, mamin pahat tytöt, saatana. Thorn Emmy julkaisu. Nää on näitä hyvin varhaisia Thorn Emmyjä. Näissä ei olisi niinku Ei ole suomeksi tätä takakansitekstiä edes. Muistatte viime kerralla tai pari kertaa sitten käsittelemäni Wicker Manin. Siinä oli just tää sama diili. Eli meillä on englanninkieliset kannet Thorn Emmyltä ja sitten meillä on tää tämmönen tarra siinä kansipaperissa. Mamin pahat tytöt. Tää itse asiassa on tässä kotelossa kiinni. Se oli, edellisessä se oli siinä kansipaperissa. Onko todellakin näin? Katsotaas nyt, onko se tässä kotelossa tää saakelin tarra vai? Kyllä, se on kotelossa kiinni. Säätänä soiko. No niin, se ei tuu sitten tohon mun skannaukseen sitten. jotka on sitten seuraavaksi ohjelmassa. Oi saatana! Mikä vittu kunnon paskaa Euroopan vision? Kunnon Euroopan vision vihreät molokannet, erittäin hyväkuntoiset vihreät molokannet ja Kauhun pesä on elokuvan nimi. Perhanan kovan kuulosta. Christopher Lee oikein pääosissa. Perkele soikoon Dracula. Johan Collinsikin on suoraan, oliko se Dallasista vai Dynastiasta vai mistähän tää oli tää Pimu sitten, joo, onhan se paljon kaikkea filmejä tehnyt, ainakin TV:lle. Ja sitten on kyllä, joo, on kyllä komia kasetti. Tää on tätä samaa sarjaa kuin toi King Kong Kauhun saarella ja moni muu hyvä. Eli kohtalaisen harvinaista herkkua nämä tämmöiset on. Mutta tää on siis varsin minttikuntoinen kyllä, joo, mä kerkesin sen tänään jo kaappailen tuossa työmaalla. Sain sen purkkiin sitten ja oli hyvässä kunnossa tosiaan ja kannet on tosi hyvässä kunnossa ja kasettikin on tosi hyvässä kunnossa. Lieneekö joku semmoinen keissi, että näitä Euroopan visioneja on johonkin niin kuin viety johonkin varastoon tai johonkin, koska monesti nämä on siis tosi hyvässä kunnossa, koska luulisi, että kyllä ne olisi niin kuin tähän mennessä, niin kuin jos olisi ollut aktiivisessa vuokraamokäytössä, niin ne olisi kyllä kulunut, mutta ehkä niitä on ollut jossain joku salattu varasto, mistä niitä on löytynyt sitten. En tiedä. Ilmoittelkaa, jos tiedätte jotain tämmöisestä salaisesta Euroopan filmivarastosta. Hei, siinä oli mail call. Nyt aletaan itse käydään laatikon kimppuun. Ja mitäs meillä täältä löytyy? Game of Love. Vähän niin kuin tää Game of Survival, mikä oli tossa muutama jakso takaperin. Mutta tää onkin sitten Game of Love, joka on varmaankin hieman tylsempi elokuva kuin Game of Survival. Olisikohan tää joku, tää on ilmeisesti komedia-elokuva, joo. Tämä hauska, charmikas komedia kertoo rakkauden merkillistä teistä ja mahdollisuuksia asettaa ihmisiä erilaisiin koomisiin tilanteisiin. Joo, okei. Okay. Selvä semmoinen. Tennessee Book.
Tennessee, hei, wait a minute, tämähän mulla on jo. Mites se nyt on eksinyt tohon tommoseen unboxaamislaatikkoon? Tää on selkeästi tupla kappale. Joo, mutta siis tämähän on hauska tota... Voi vittu, nyt mä muistin, mun piti katsoa tää, mä en ole vieläkään katsonut tätä. Tää on kuulemma mukaan hyvä Indiana Jones-kloone, mutta niin kuin sitä mä en osaa itse varmistaa, koska en ole sitä nähnyt. Mutta tässä on tää sama äijä, mikä näyttelee White of the Eye, sitä murhaaja-äijää, niin mohan se pakko olla nyt ainakin jossain määrin katsottava. Kuka sitä on ohjannut? Ai, se on itse ohjannutkin, David Keith. Siis tää on David Keith, ja se on itse ohjannutkin tän Indiana Jones-kloone. Tätähän ei tule sekoittamaan toiseen David Keithiin, siis tää musta kaveri, mikä on Thingissä ja Tailivissä. Mä itse olin aikaisemmin tosi sekasin, että kun mä kattelin White of the Eye, mä luulin, että se näyttelee David Keith. Mutta oi, missä kohtaa se David Keith tulee? Ei tässä ole vielä kertaakaan näkynyt David Keithiä. Se on varmaan toi naamioitunut murhaaja, mutta niin kuin, hetkinen, sitten käy ilmi, että tän äijän nimi on myös David Keith. Joten ymmärrätte varmaan, että olin... quite confused silloin, joskus pienempänä, kun oli vaan pikku poika, enkä tiennyt asioista yhtään mitään. Jaha, Camarena, TV-elokuva tai joku TV-sarjan pilotti, Michael Mannin tuottama, eli Miami Vicein Vanavesissä ollaan, ja tässä on kovat näyttelijät, Steven Bauer tuolta Scarfaceista ja Treat Williams, muun muassa loistavasta elokuvasta Dead Heat, ja Greg T. Nelson. Greg T. Nelson on siis Action Jacksonista, joo. No niin, tässä alkaa menee sekaisin jo pikkuhiljaa. Ja sitten tietysti Elizabeth Pena. Elizabeth Penahan tunnetaan niinku ainakin tästä elokuvasta sitten. Pena. Joo, no niin, en tästä tiedä siis mitään, mutta sen mä tiedän, että tämä on TV-tuotanto, joten se pistää automaattisesti sen semmoiseen niin kuin, ei niin kiinnostavat elokuvat mappiin. Oi, no niin, mikäs? Tässä on vähän kiinnostavampaa elokuvaa, mutta siis viitto, mä oon ihan varma, että tääkin mulla on jossain, koska mä en unohda tätä kantta. Tää on niin hieno kansi kyllä. Kyllä, siis niin kuin, hienosti toi fontti on, jos huomaatte tuolla, niin hienosti toi fontti on sillain niin kuin kirjoitettu. Mä oon erityisen innoissani tästä kannesta, kyllä. Marbella, joo, en siis todellakaan en ole katsonut, mutta voisi päätellä, että tässä on jotain tissejä sitten. Pääosassa Britt Ekland, eli siis britti pimu. Ja Rod Taylor, eli voisi kuvitella, että onko brittielokuva, mutta siitä en tiedä sitten, joo. Mutta hyvät kannat. Sitten meillä on Verokosto. Okei. Edward Herman Gerald Pake. No niin, tää on varmasti joku hassun hauska komedia. Harry Johnson selvittää veropulmaansa aivan omalla tavallaan. Hän julistaa oikean sodan verovirastoa vastaan. Ei ole kysymys hänen halustaan maksaa veroja, vaan suu on hänessä rakkaassa tädissään, jota Harry pyrkii auttamaan viranomaisten epäoikeudenmukaista verolypsyä vastaan. Vain niin. Mielenkiintoinen idea sitten tässä. Näyttää vähän Chevy Chaseilta tämä tyyppi tässä kannessa, mutta valitettavasti se ei ole. Harry's War. Miten se on tuttu? Harry's War. Olis tässä niin kuin joku Tangerine Dream tai joku semmonen tehnyt musiikit tai jotain. Jotenkin toi title kuulostaa tutulta, mutta niin kuin, en voi sitä varmaan. Vittu, tääkin on tutun näköinen. Musta ovi. Oho, ja no. Tää on näitä tusina-elokuvia. Christopher Reeve, Wings Hauser, Meredith Baxter Birnen. Jokaisen vanhemman painajainen pedofiili järkyttävä rikos. Okei. Okay. Eli epäilemättä taas joku tämmönen TV-elokuva tämäkin varmasti on. Joo. Taistelu elämästä. Valitettavasti kyseessä nyt ei ole Fight for Your Life, vaan sitten tässä, tää on joku Robert De Niron tähdittämä. Bang the Drum Slowly. Onks tää joku baseball-homma? No vittu, Robert De Niro, en oo kyllä kuullutkaan. Ja Michael Moriarty, eli siis Larry Cohenin luottonäyttelijä. Mikä tää tämmönen baseball-elokuva on sitten tämmönen? En mä tiedä. No, siis hyvät näyttelijät, aihe ei niinkään. Joo. Sitten me ollaan VTC:n kultakantista. Suzanne! No niin, mikä tää tämmönen Suzanne on? 18 vuotta elokuvateattereissa oli ikäraja tällä.
Tämä on joku sensuaalikertomus tytöstä 50-luvun Quebecissä. Vain niin, onko tämä joku kanadalainen filmi sitten? Joo, kai tässä on sitten bylsimistä tai jotain, miksi tämä on K-18, joo. Mutta VTC:n kultakantisen, nehän on aina hienoja kasetteja. Ja niin kuin monet keräilijät tänäkin päivänä näitä hamstraa sitten, koska siis nämä näyttää hyllyssä vaan tosi hyvältä tällä. Joo. Oi, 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 vittu, koffi, saatana. Eli Pamela Greer. Siis, okei, siis tää oli vahingossa täällä, tää on nyt siis tuplakappale, mutta siis hieno elokuva, erittäin erinomainen, yksi parhaimmista blaxploitaatioista, nämä justi Jack Hill ja Pamela Greerin yhteistyöelokuvat kyllä, eli siis toinen niistä on Foxy Brown, ja Koffy, tää on näistä se huikeasti yleisempi, koska tää on julkaistu videotrake-kasettina, kuten kuvasta näkyy, ja sitten multa löytyy tuolta toi, vittu, mennään katsomaan. Niin, Nikke Sound Cityn. Mennään katsomaan, onko Nikke Sound City tallessa täällä. Koffy. Armoton kostaja. Joo, eli sama filmi, mutta eri kansin. Ja tää on näistä huomattavasti harvinaisempi. Mä puhuin paskaa. Espoon OVC Videovision, eikä Nikke Sound City. Ne on jotenkin sama lafka, mutta niinku, joo. Mutta joo, siis tästä löytyy siis kaksi eri julkaisua. Ja tää on harvinaisempi ja tää yleisempi, mutta ei nää nyt kummakkaan, niin, tai siis niin ei tääkään nyt mikään älyttömä, ei se nyt vaivaksi asti tuo, koska se on loistava filmi ja varmasti monet on, pitää se hyllyssä. Mutta sitten on Foxy Brown, mitä mulla ei oo kyllä nauhana, koska siitä ei julkaistu tätä videotrakea, siitä on julkaistu vain Espoon OVC Videovisionin julkaisu, ja se on sitten harvinaisempi. Jos joltakulta löytyy Foxy Brown, niin ehdottomasti laittakaa minulle viestiä, minä ostan sen sinulta pois. Mennään eteenpäin. Utu Kosto. Jaaha, mikäs tää tämmönen utuisa kostofilmi, onks nää jotain utuinkkareita tai jotain sitten? Geoff Murphy, olskohan tää sitten joku tää on varmaan australialaisfilmi sitten varmaankin. Joo, verinen kosto, jota Maori soturi tekeveke vaatii pekehalle valkoisille maahantunkeutujille. Noni. All right, eli tää on joku australialaisfilmi. Onko tää niinku Geoff Murphyn ohjaama? Siis Geoff Murphy hän on ohjannut Kaappausraiteilla muun muassa Steven Seagal-elokuvan. Ainakin se kannessa lukee tossa, mutta... Ja Bruno Lawrens, se taisi olla se tyyppi, mikä näytteli sitä tyyppiä siinä elokuvassa, missä kaikki ihmiset häviää, siis toi... Mä unohdin taas nyt tän nimen, se missä kaikki ihmiset katoo vaan maapallolta. En mä muista sitä nyt. Sitten meillä, oi saatana, nyt pelottaa heti. Jack Ripper is back, Terror at the London Bridge, Transworld Videon oranssikantinen filmi. Ja pääos, oi vittu, David Hasselhoff, saatan. Mites vitussa David Hasselhoff muka liittyy London Bridgeen? Luetaan vähän. Kauhutarina, josta tuli uudelleen todellisuutta vuonna 1985. Vuonna 1888 viiltäjä Jack putoaa kuolleena London Bridgeltä. Kaikkien aikojen ehkä tunnetumman murhaajan ruumista ei koskaan löydetä. Sitä vastoin suuri kivi, joka putosi Thamesin ruumiin mukana, löydetään, kun London Bridge 85 uudelleen rakennetaan Lake Havanasuun Arizonaan, niin kuin, ei Z-tällä, vaan T-S-llä. Asetetaan myös tämä kivi paikolle. Jaahas, no niin, mä voin kuvitella, että jotain kautta sitten Jack the Ripper saapuu vuoteen 1985. Oi vittu, mikä konsepti. Pistetään David Hasselhoff jahtaan Arizonassa Jack the Ripperin. No niin, pitää katsoa ehdottomasti. Unelmatalo, joo. Okei, tää on sitten selvästi, nää on näitä hassuhauskoja 80-luvun komediakansia, missä on tuollainen hahmoille piirretty koomisen isot päät. Oikein rupee heti naurattaa, ai vitsi kun on hauska, ihan vitu hauska. Housebroken vuodelta 86. Ja edelleen Transworldin oranssikansista julkaisusarjaa sitten. Mahtava farssi Terrin ja Desin toivottoman koomisista yrityksistä pitää unelmatalonsa. Joo. Likaiset laa. Ei vittu, tääkin oli. Oi vittu. Noniin, voi vittu. Nenääkin kutiaa, saatan. Tää on ollut jo.
tämä saatanan filmi on ollut. Ihan niin kuin pari laatikkoa sitten oli. Mutta hei, tätä ei ole kyllä ollut. Vankilatanssi. No niin, vapise Flashdance. Nyt tulee vankilatanssi. Tässä on varmasti hienoa 80-luvun musiikkia. Can't Shake the Beat on leffan nimi. Ja sitten tiukkoja mimmejä tanssimassa vankilassa. Löydettyään äitinsä pahoinpidellettynä Jessica tappoi isäpuolensa. Ja epäilemättä siitä se menee vankilaan. Ja epäilemättä vankilassa hän löytää itsensä uudeltaan, koska hän alkaa harrastamaan tanssia. Mahtava. Erittäin hieno. Hieno konsepti. Sitten meillä oli joku tämmönen Vapauden kahleissa. Tää sitten joku tämmönen... Joku orjafilmi tai jotain sitten. Völker Schöndörf elokuva. Okei. Se on semmoinen Völker Schöndörf elokuva. Sitten tämä. Joo, ilmeisesti eletään kuumaa syksyä 1970-luvulla. Rotujen suhteet USA:n syvässä etelässä ovat samanlaiset kuin ne ovat aina olleet. Eli siis joo, tämä on joku tämmöinen rasismi, orjahomma, draamahomma varmasti tämä. Ei näy. Holly Hunter. No joo, varmaan Holly Hunterin ensimmäisiä rooleja, jos siis puhutaan samasta Holly Hunterista. No. Sitten muutama. Kelahan tässä vielä on. Atomisotilaat. No niin, Martin Sheen näyttelee tässä Turner Network Television Presentsi. Esittää Atomisotilaat semmoisessa elokuvassa, joo. Tämä aina ei povaa kauhean hyvää, että jos se on tämmöinen TV-elokuva. Ja sitten nämä muuten aina ihan paskoja. Aina kun on tämmöinen hyvä tietää boksi, niin sä voit olla melkein varma siitä, että ne on ihan paska. Niin kuin, mitä tässä lukee? Vuosien 1945 ja 62 yli 235 000 amerikkalaista joutui alttiiksi radioaktiivisen säteilyn atomipommikokeiden yhteydessä. No joo, okei, no se oli ihan hyvä tietää kyllä. Eli siis tämä on joku ydinkoefilmi. Okei, hei, mä perun kaikki pahat puheeni, siis tämä on varmasti helvetin mielenkiintoinen, joo. Okei, Advance to Ground Zero. Tarvii katsoa, koska minua kiinnostaa henkilökohtaisesti kaikki, mitkä liittyvät ydinaseisiin ja ydinsotaan ja suurvaltapolitiikkaan. Mutta tämä ei taida kyllä liittyä kumpaankaan näistä tai mihinkään näistä edellisistä. Kuuma 17-vuotias. Hei, tämä on näitä samanlaisia kansia. Tämä on varmaan näitä tanskalaisia filmejä, joo. Syjäsi 17, valmistusvuosi 1967. Takakansi ei kerro maata, mutta niin kuin varmasti tekijätiedot sen paljastavat, mutta ei tässä lue mitään tekijätietoa. Mutta ihan varmasti näitä tanskalaisia tissipeppukomedioita kyllä. Mullahan löytyy niin kuin tosi monta tämmöistä filmiä, mutta niin kuin mä en ole kyllä yhtäkään niistä saanut katsottua. Niin kuin jostain syystä mä en vaan jaksa alkaa katsoa. Mä tiedän, että ne ei ole kyllä mitään. Mä oon melko varma siitä, että ei ole mitään kyllä niin kuin kauhean hirveätä nautintoa kyllä ne. No. Sitten jatketaan Transworldilla. Tässä on joku tämmönen salaisuus. Kurt Russell. Kurt May Russell. No niin. Kurt Russell. Kurt Kussel. No. Fantastinen elokuva, hienot näyttelyt. Winter People. Tää on joku draama-elokuva, joo. Joo. Kertoo jostain vuoristoväestä. Joo. Okei. Okay. Näin eteenpäin. Tää on taas alkaa olemaan pitkä video tääkin. Viimeinen ennen supersäkkiä. Puuttuva ruumis. No niin, tässä on tämmönen. Varmasti joku TV-elokuva taas. Vittu tästä, niin tää vittu. Tämä haisee televisioelokuvalta, vaan ihan varma siitä. No niin, sinähän se lukee. 1982 Telecom Entertainment, joo, eiköhän se ole. Eli siis niin kuin aina nämä TV-elokuvat voi kyllä niin kuin suoraan ohittaa. Siis 80-luvun, 70-luvun TV-elokuvat, niin kuin, missä ei oikeastaan, niin kuin, siis ellei se aihe ole just joku tämmöinen kiinnostava atomiase tai joku semmoinen, niin kyllä melkein voi niin kuin sanoa, että niin kuin, katsomatta paskaa. Supersäkki! Mutta tämä ei ole! Oi, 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 vittu! Tonys video! Lisää vittu Tonys video! Gambling City! Oi, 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 oi! Eli Italo-krimiä. Uhkapeli helvetti. Noni.
Ja muistatte, mitä mä viime jaksossa puhuin näistä Tonys-videoista, eli siis hyvin, hyvin, hyvin harvinaista kamaa. Ja tota noin, niin näitä ei kyllä kauheasti vastaan tuu, mutta hetkinen, mikäs tää oli? Oliks tää Gambling, onks tää Gambling City ihan tää niinku alkuperäinen nimi sitten? Voi olla, joo. Harmi, kun mulla ei tätä kaveriani Anttia tässä, joka tietää Italo-krimistä kaiken, niin se voisi ehkä selittää paljon enemmänkin tästä elokuvasta, jota siis minähän en tätä ole siis katsonut tietenkään, en ole kaikkea, ei ole aikaa katsoa, mutta niin kuin hienot kannet ja hienot alkuperäiset molokannet Tonys-videolta. Jos joku tietää Tonys-videosta jotain niin kuin, tarkempia tietoja, niin kertokaa ihmeessä mulle, koska niin kuin, tosiaan niin kun, siis näitä pitää metsästä joltain keräilijöiltä kyllä noita meinaan, niitä ei nyt ihan kyllä varmaan saa aika munkki käydä, jos semmoinen niin kun, sattuu törmään jollain kirpputorilla tai jossain semmoitteessa tämmöisiin kasetteihin kyllä. Siis, niin. Siis mä en ole mikään semmoinen tiedäkö niin kun, Italo-krimin ylin ystävä, mutta niin kun, mä arvostan kyllä niin kun, näiden tämmöistä niin kun, harvinaisuutta ja arvoa. Viime kerralla, kun mä julkaisin edellisen Unboxer-videon, niin siitä tuli kommenteissa puhetta, että niin kun aika vähän niin kun näitä krimiä on julkaistu esimerkiksi DVD:llä Suomessa. Siis näitä tämmöisiä puhtaita krimielokuvia. Sen sijaan, kun esimerkiksi niin kun kaikki Argenton tai tämmöiset keskeiset kauhuklassikot on kyllä julkaistu, mutta niin kun näitä krimiä ei paljon paskaakaan kyllä ole. Että jotain Bronsonin Armotonta kaupunki, mutta en mä tiedä, onko nekään nyt ihan sitä niin kun puhtainta genreä kyllä niissä. Että se ehkä saattaa johtua siitä, että tämä genrenä ei ole niin tunnettu kuin sitten taas nämä italialaiset westernit tai tietenkin Argento tai kauhut ylipäänsä, että niin kuin, krimiä vaan ei ole, siis se ei ole sillain, niin kuin, siinä ei ole ehkä niin vannoutunut, tai no ehkä on vannoutunut, mutta ei niin iso fanikunta, että niitä sitten on koettu, että ei ehkä kannata julkaista meidän raukoilla rajoillamme sitten. Mutta tässä on Gambling City ja tässä oli nämä tämänkertaiset kasetit. Heittäkää mulle hyviä kommentteja taas sitten ja jakakaa videoa niin, että kaverikin näkee. Ja käykää Video Spacein sivuilla, mikä lukee tässä se osoite ihan tässä. Vittu, missä vitossa mun sormi on? Joo niin, tässä alhaalla lukee se, niin käykää siellä Videospacella. Joo. Ei muuta tällä kertaa. Over and out.